Niinhän siinä nyt kävi toi letku, kyllä se olisi mennyt tonne, kun tuossa on tollanen mutka. Siinä olisi saanut kyllä pistettyä tonne noin, mutta mä nyt totesin silloin kumminkin tää vanha letku, että sai leikattua tota tollatten palan pois leikkasi. Niin se just ja just tota niinku saa vedettyä sen tohon, kun se vetää vähän eri paikasta nytten. Se riittää tonne noin. Se toinen letku on mennyt vähän liian läheltä tätä näin. Tämä ajattelin, jos se nyt pääsee elään se letku ja se pääsee hankkaan tohon noin, niin voi hankata letku hajalle tai sitten se voi olla tätä kaasua jossain vaiheessa toimi kunnolla. Eli sellainen operaatio. Ei muuta kuin letkokin ja lemmari paikoille, eli tälläin päin. Katsotaan, tuleeko tosta mitään muuta kuin sanomista, kun tän yrittää yhdellä kädellä tehdä. Nyt ei rupea tuntua, tästä ei tule muuta kuin sanomista. Tää katsoo, että me vitusti ainakaan hiakkaa tonne koneeseen. Noin. Se olisi siinä. Että kiristetään toi klemmari sinne. Minäkö se nyt sitä pitäisi vähän ei, kyllä se sinne uppoaa. Tiukkaa on hyvä aina. Vie vähän. Noniin. Täytyy näyttää tollaan. Se on niinku siinä. Vähän se tulee tiukemmaksi, mutta ei se nyt niin saatana paljon tiukempi on, mutta. Tai lyhkäsempi toi johto. Kiristetään se tuolla. Tässä tarvii pitää nyt toista kättä. Mä en pysty kuvaan, eli pitää pitää tuota takaa. Sormella kiinni, saa painettua paremmin. Sitten mä otan ton 6 millisen, onko toi 7 millinen toi pultti tossa noin. Tossa on tosiaan noin venttiilin tarkastusluukut, mistä pystyy säätämään. Ne on tosiaan säädetty tuonne vajaa 3 tonnia ja sitten nuo venttiilit. Elikkä sellainen. Mutta tosiaan pitää pistää tää nippusitellä uudestaan takaisin kiinni. Ja toi ryyppyvaijeri tuohon runkoon kiinni. Tässähän on erillinen toi takahäkki. Se lähtee tosiaan tosta irti. Ja sitten lähtee tuolta kanssa. Pitäisi vahvistaa jotenkin, mutta. No täällä on olla kumminkin aina sen verran laiska, mä teen sitten kaikki korjaukset, kun on pakko tehdä. No, mutta. Ruvetaan kiristämään tuota.